Oikein hyvät tiistaita, hyvät liigaurheilun katsojat ja tervetuloa Facebook-lounaslimen pariin. Tänään vihdoin ja viimein pelataan taas lätkää. Kuuden ottelun kierros edessä ja Porissa tapahtui. Jyrki Aho sai sunnuntaina sitten, hänet vapautettiin tehtävistä. Uusi kaveri, Kotkaniemi nousi hänen tilalleen ja hän on tänään kovassa testissä IFK:ta vastaan. Kauden ensimmäiset valmentajapotkut tosiaan sunnuntaina konkretisoitui. Ensimmäistä kertaa toki Kotkaniemi ei tässä pestissä ole. Hänhän tuli jo kaudella 2015-2016 silloin Pekka Rautakallion tilalle hoitamaan loppukauden päävalmentajahommia. Ja nyt sitten toista kertaa Kotkaniemi tuosta astuu remmiin. Tämän kauden ollut siinä Ahon valmennustiimissä mukana ja nyt sitten ottaa vastuun. Ja puheitahan siitä on jo ollut, mitä toki S:t ei ole vielä vahvistanut, mutta vahvana tietona on kerrottu, että Kotkaniemi on sitten ensi kaudesta alkaen S:n päävalmentaja ja pääsee nyt ottamaan ton S:t koneen jo omaan haltuunsa. On mielenkiintoista nähdä, minkälaisia asioita tuossa tapahtuu. Mä sanon, että isoja muutoksia pelillisesti ei tässä ajassa pysty Kotkaniemikään tekemään. Ei pysty varmasti vetämään mitään kania pelillisesti hatusta. Mutta fakta on se, että S:t sai sellaisen, voisiko sanoa syyn, että tuosta pystytään tällainen vaihdos tekemään. Voin sanoa, että tietenkin hankalassa asetelmassa, jos se asetelma on siinä ollut se, että Kotkaniemi tuleva päävalmentaja Aho väistyy joka tapauksessa syrjään, niin siellä varmasti taustalla jonkunnäköistä myöskin painetta on ollut. Mutta fakta on se, että 8 viimeiseen otteluun 1-2 pisteen voitto. S:n on saatava toi kurssi kääntymään. Heillä on edelleen mahdollisuudet harpata vielä ylöspäin, jopa 6 parhaan joukkoon, jos tuo homma lähtee sujumaan. Mutta toisaalta nyt on se tilanne, että joukkue on siinä jo tavallaan ahdistettuna katselemaan sinne alaspäin, koska KK puskee sieltä ensimmäisenä joukkueena jo vähitellen kantaan kiinni. Ja on mielenkiintoinen viikko S:n kannalta edessä, mitä Kotkaniemi tuohon pystyy tuomaan, saako kurssia käännettyä, koska ei se Kotkaniemen tilanne ole yhtään helpompi kuin mitä Jyrki Aholla oli. Eli ne loukkaantumiset on se S:n suurin syy, minkä takia se peli on vaikeutunut, minkä takia se on ajautunut tuohon. Niin paljon raskaita loukkaantumisia. Tavallaan helppo myös ottaa S:n johdolla tämä tilanne eteen, että nyt päästäisiin ehkä jo Kotkaniemen kannalta, annetaan hänelle jo niin sanottu early release tuohon uuteen pestiin, mitä totta kai S:t ei ole vielä vahvistanut. Mutta että joo, mutta toisaalta se voi olla myöskin sellainen pienimuotoinen uhka, jos nyt muotoillaan silleen, että tämä meneekin S:n osalta niin sanotusti karkeata kieltä käyttäen perseelleen, niin tavallaan sitten Kotkaniemihän saa mahdollisimman huonon startin, mutta aika sen näyttää. S:t on tehnyt tämmöisen ratkaisun ja nyt on niinku tavallaan ne oljenkorret on käytetty. Nyt pitää alkaa asioita tapahtumaan tai tästä kaudesta voi tulla fiasko. Eli kaveri vaan lasaretista veks 9 kappaletta. Siellä kunnon pelimiehiä on. Et siellä on Mikko Salmi on loistava kausi, Philip McRae, Sami Lähteenmäki nyt viimeisimpänä. Hänen tilannetta katsotaan päivä päivältä. Pari viikkoa ehkä saattaa olla pois. Menee ja tiedä, mutta tukalassa tilanteessa S todellakin on. S:n kannalta se tilanne sarjataulukossa on mielenkiintoinen siinä mielessä, että kaikkia mahdollisuuksia on nostaa hyvinkin sarjasijoitusta vielä ylöspäin, mutta sitten siellä alkaa tulla jännitystä, jos toi kelkka ei käänny, niin KK on 10 pisteen päässä ja kuitenkin siis S:t on pelannut 2 ottelua KK tai enemmän tässä vaiheessa. Nämä joukkueet kohtaa vielä tällä viikolla, joten siinä on siinä mielessä niin kuin heti Kotkaniemellä aikamoinen näytön paikka ja sellainen puntari, että mihin suuntaan S:t tuosta lähtee. No siis on todella iso ja miettii sitä, että todella kun sä sanoit, 2 peliä vähemmän pelattuna kuin KK:lla kuin S:llä ja pelaavat vielä tällä viikolla toisiinsa vastaan, niin nyt siis sanotaan näin, että oikeassa paikassa siinä mielessä S:t teki tämän herätysliikkeen joukkueelle. Että nyt on ruvettava tapahtumaan, koska nyt tulee just KK:ta vastaan esimerkiksi tämä peli. Joo, no ne on tiennyt sen tietenkin koko ajan, että kun se laiva on ajautunut tohon suuntaan, että pitää alkaa asioita tapahtumaan. Ja se on helposti vaikka tuossa joku aika sitten, itsekin tuli sanottua, että pidän isona asiana, jos sieltä joku tuosta kymppisakin ulkoa vielä pudotuspeleihin nousee, mutta kyllä mä tässä vaiheessa voin pikkusen tarkistaa kantaa ja katsotaan nyt, mitä tässä seuraavat kierrokset tuo tullessaan. Tuossa vielä S:n kokoonpanoa odotellessa mennään, katsotaan noita sitten noita kokoonpanoja tarkemmin, kun ne kaikki on meidän saatavilla, mutta mennään tuon seuraavaan ottelupariin, mietitään, että HPK Jukurit. Siellä on Jukureilla tänään mielenkiintoinen kaveri,
kehissä todennäköisesti, kun me saadaan vaan kokoonpanot esiin. Mika Partanen. Joo, siinä teki tosiaan IFK pienen siirron. Partanenhan on ollut IFK:ssa tuolla täkin puolella katsomossa terveenä pelaajana viimeisten otteluiden aikana. Ja varmasti kaikkien kannalta hyvä ratkaisu siinä, että Partanen lähtee vähän hakemaan tammikuun loppuun asti pelituntumaa Jukureista. Tuttu paikka, missä pelasi erinomaisen mestiskauden silloin aikoinaan, ennen kuin sitten pomppasi IFK liigaa lopullisesti. 17 ottelu IFK:ssa tällä kaudella tehoilla 2+1 ja jäi pienelle roolille. Toki kausi on ollut Partasella vaikea. Hän tuli kesken kauden, kuntoutti loukkaantumista ton kauden alun, joten lähtökohdat Partasen kannalta ei mitenkään hyvät. Ja sitten kun ajautuu tommoseen tilanteeseen, niin tää tietenkin palvelee myös IFK:ta, että lainamies lähtee tonne pelaamaan liigapelejä. Partanen saa varmasti vastuuta enemmän ja se pelaa varmasti kaikkien laariin tässä vaiheessa. Eli katsotaan, mitä tapahtuu sitten Partasen kannalta, kun toi lainapesti, mikä nyt on sovittu tammikuun loppuun, tulee päätökseen. Eli mahtuuko sitten IFK pelaavaan kokoonpanoon vai miten jatkuu Partasen ja IFK saaga tämän kauden osalta? Mutta kyllähän tämä on siis just niin kuin sä sanoit, tämä pelaa molempien laariin. Partanen varsinkin itse, hän uhkui intoa kuin pikkupoika tikkarikaupassa. Kukapa ei. No aivan, mutta siis just se, niitä minuutteja, mitä hän IFK:ssa todellakaan ei tulisi saamaan, niin niitä hän saa ja vähän siihen lisää päälle vielä Mikkelissä. Ja siellä yksi tuttu kaveri vuodelta 12, Turo Asplund, Mikkeli Jukureiden laita hyökkääjä, hänen kanssaan kovaa tehoa tehnyt. Ja ensimmäiset treenit alla, niin Partanen sanoi, että kyllä siellä Asplundin kanssa toisemme vielä löydettiin. Niin mielenkiintoista katsoa, että mitä tulee Partasen Jukureiden yhteistyöstä. On, ja se on ihan selvä asia, niin kuin sanoin, että se loukkaantuminen otti ton kauden alun Partaselta pois, ja nyt on se asia, että tuommoisessa tilanteessa niitä sitä pelituntumaa tarvitaan paljon. Ja tosta kun katsotaan nopeasti jo kokoonpanoa sitten Jukureiden osalta, niin valitettavasti tämä ei ole vielä se hetki, kun Partanen debytoisi. Eli hän ei ole mukana Hämeenlinnassa HPK:ta vastaan. Näin se ainakin tässä tosiaan näyttää juuri, kun saadaan uunituoreet kokoonpanot, eli Partasen nimeä enää. Juhana Aho näköjään saa jatkaa maalilla, eli pelasi erinomaisesti tuossa Jukureiden maalilla. Ja Aho ottaa nyt torjujan paikkaa tänäänkin. HPK:sta täytyy sanoa sen verran, että joukkuehan on pelannut viime aikoina erinomaisesti. 4 voittoa putkeen. Siellä on lento päällä. Onko se HPK-lento sitten liian myöhäistä? Joukkue kuuluu kuitenkin sinne sijoitukselle 11 pykälän jälkeen. Eli missä ei missään nimessä pitäisi olla. Ja tätä kautta kun lähdettiin, Pennanen sanoi itse, että kun hyvästä lähtee tekemään erinomasta, niin silloin siinä menee. Ei tarvitse olla iso virhe, niin siinä lähtee koko juna raiteltaan. Ja näin sitä on tapahtunut Hämeenlinnassa. Ja se mitä HPK on varmasti, niin kuin, että onko liian myöhään? Joo, tämän kauden osalta todennäköisesti kyllä. Mutta ensikaus on varmasti jo isosti ollut hämeenlinnalaisten kuvassa jo vähän pidemmän aikaa. Joo, näin se tietenkin pitää olla, mutta kyllähän se HPK, mitä viime vuonna Pennasen alaisuudessa nähtiin, niin se odotusarvo kuitenkin, niin on se tavallaan kuitenkin valtava takapakki tuolle joukkueelle, että nyt näyttää siltä, että onko se pudotuspeli juna karannut, koska siinä on edessä joukkueita ja se kiivas kamppailu käydään tuossa. Toki kyllä HPK:llakin siihen saumaan, jos toi kyyti jatkuu samanlaisena kuin nyt. Niin kuin sanoin, ne on pelannut viime aikoina erinomaisesti ja napsinut niitä voittoja. Mutta edelleen täytyy muistaa, että siinä on edellä joukkueita, jotka kamppailee siinä suunnilleen samoissa pistemäärissä ja sitten pitää sieltä kymppisakista jonkun flopata ja tavallaan täysin. No, joku toinen kuin ässätkin vielä. Niin, nimenomaan. Eli kyllä HPK:n kannalta tilanne näyttää, mutta toisaalta he tekee tällä hetkellä sen oman parhaansa ja iskee ja jatkaa tuota samaa esitystä, niin he voi vaan katsoa, mihin se riittää tätä klisettä käyttäen. Nimenomaan. Katsotaan, mihin se riittää. Ja yksi kaveri, joka on todella iskenyt semmoiset tehot pöytään näissä viime otteluissa, Oula Palve, aivan käsittämättömissä liekeissä ollut sitten tässä viime otteluissa. Se, mikä täytyy ja samoin täytyy nostaa Kristian Vesalainen, joka on myöskin nostanut tuossa nyt ennen kisoja ja kisojen jälkeen, niin siinä on semmoinen hyvä hyökkäjäkaksikko, mikä on löytynyt. Ja nostan myöskin Joonas Lehtivuoren puolustuksesta. Takonut hyvin tehoja isolla vastuulla siellä. Mun mielestä semmoinen taas yksi pykälä Lehtivuorella myöskin eteenpäin. Kun ruvetaan miettimään, että ketä vastaan on nämä HPK-voitot tullut viime aikoina. Siellä on Jyppi kaatunut, Kärpät Oulussa. Joo, siellä on nimenomaan vielä niin kuin hyviä voittoja viimeksi lauantaina Oulusta voittomaalikilpailun jälkeen.
yksi asia, mikä tuossa tietenkin HPK:lla, niin se maalivahtiosasto vielä ehkä pitää saada parempaan tikkiin. Emil Larmi ei ehkä sellaisella tasolla ole vielä tässä torjunut, mitä niin kuin viime kaudella nähtiin. Toki on pelannut ihan hyviä pelejä, mutta ei ihan sellaista samanlaista lentoa mun mielestä Larmillakaan vielä kuin viime kaudella. Joo, siihen vaikuttaa totta kai myös HPK:n koko puolustus. Totta kai, joo, ei missään nimessä, eikä niin kuin tarkoitus, niin kuin kyllähän Larmi on hyvin pelannut. Joo, mutta niin, kyllä. Ei kyllä. Kuitenkaan ihan sitä huippua vielä. Juuri näin. Eteenpäin seuraava ottelu tänään Kalpa TPS, siellä on, no niin, hienoa. Molempien joukkueiden kokoonpanot on saatavilla, mahtavaa duunia jätkät. Kalpalla 6 edellisestä ottelusta vähän kaksijakoisesti. 3 voittoa, 3 tappiota. Ja sitten puolestaan TPS. TPS:lläkin niin, vähän samanlaista. 5 viimeiseen 2 voittoa ja Tepsin tavallaan, kun näytti, että ne haastaa tosi hyvin Kärpät siitä runkosarjan voitosta. Nyt se on kääntynyt taas vähän niin, että siinä on pikkusen pisteeroa tullut. Kärpät on pystynyt jälleen repäsemään siihen muutaman pisteen kaulan. Toki Tepsillä on edelleen mahdollisuus kamppailla runkosarjan voitosta, ja Kalpa kuuluu taas siihen kastiin, joka yrittää vääntää itsensä vielä 6 parhaan joukkoon. Ehdottomasti taistelee Sami Kapasen joukot siitä, ja yksi henkilö, johon tämä kulminoituu, on tuolla maalin suulla Niko Hovinen. Hovinen 5 nollapelillä, liigan nollapelitilaston 1. Ihan hyvä maalivahti kaksikko Kalpalla, mutta kyllä mä Hovisen nostan tällä hetkellä kuitenkin tuossa sarakkeessa vielä niin kuin kovemmaksi. Ja hän on pelannut todella loistavasti niiden loukkaantumisten jälkeen, kun on saanut tämän kauden oikein kunnolla käyntiin. Ja Tepsin maalivahtiosasto on siinä mielessä mielenkiintoinen, että Tirronen on pelannut koko ajan törkeen hyvin. Nollapeliä taas sieltä. 4 nollapelillä on siinä liigan maalivahtien nollapelitilaston kakkospaikalla, jaetulla kakkospaikalla. Silti Setänen kerää enemmän minuutteja, häneen luotetaan, mutta Tirronen on heittänyt ensimmäisellä liigakaudella ihan ok haasteen. On heittänyt, nimenomaan osoittanut sen, ja tämän takia just, että olisiko voinut saada jopa vähän enemmän vastuuta. Toki siellä joukkue tekee ne peluutusjutut ja Setäseen luotetaan enemmän ja hän on selkeämpi ykkösmaalivahti tossa, mutta kyllä Tepsin veskariosasto on niin kuin ihan sementti, ja Setänen on hyvä ja Tirronen on osoittanut, että hän on erinomainen liigamaalivahti. No sitten kun ruvetaan miettimään vähän niin kuin näitä veskaripareja eri joukkueissa, Vehviläinen, Rynnäs, Kärpät, loistava. Molemmat taistelee sitten ykköspaikasta. Sitten on Setänen, Tirronen, IFK:lla Engren, Lankinen. Sitten mennään vielä esimerkiksi tuonne Pelikanssisuuntaan, Jumonen, Voutilainen. Kyllä siis tänä päivänä jokaiselta joukkueelta periaatteessa löytyy 2 kovan luokan maalivahtia. Sehän se trendi tässä viime vuosina on ollut. Onhan siellä toki semmoisia ihan selkeitä myöskin jakoja siinä, että on ihan selkeä ykkösmaalivahti. Mm. Kuten esimerkiksi Tapparalla, kyllähän se Dominic Rahoviinan asema on aika sementoitu. Toki Christian Heljanko on osoittanut myöskin, että hän pystyy antamaan sitä backupia sieltä, mutta kyllä se Tapparan asetelma kuitenkin ihan selkeä on. Ei siellä sitä vaihtoehtoa niin paljon ole, mutta tarvittava lepoaika myöskin Rahoviinalle tulee silloin, kun sitä lepoa tarvitaan. Kyllä. Mitä mieltä te olette maalivahti kaksikoista koko liigassa? Painakaa tänne kysymyksiin vaan, niin katsotaan, me vastaillaan parhaamme mukaan. Eteenpäin seuraavan ottelun Kärpät Ilves. Kärpät koki viimeksi tappion kotona HPK:ta vastaan, varmasti tulee ärsyntyneenä, ja vastassa Ilves, joka taistelee ihan niistä viimeisistä oljenkorsista playoffia ajatellen. Niin, kuuluu siihen samaan kastiin, joka on taas puolestaan siinä KK:sta seuraava sarjataulukossa, ja vielä tavallaan se jonkinnäköinen oljenkorsi on, mutta taas 3 viimeisestä ottelusta Ilvekselläkin tappiot tilillä, lisäksi Kärpät kotona. Ilves ei ole tällä kaudella Kärppiä pystynyt 3 otteluun voittamaan, niin kyllä kaikki tavallaan paperit kääntyy siihen, että Kärpät tänään on vahvoilla. Kärpillä tuli muuten tuossa reeneissä ikävä loukkaantuminen. Hyvin tällä kaudella debyttoinut Teemu Kivihalmen loukkaantui, ja nyt on sitten vielä vähän epäselvää, että kuinka pitkä huili on alarajavamman vuoksi tulossa, mutta Kivihalme sieltä kokoonpanosta puolustuksesta on pois. Ja Jussi Rynnäs vastaan Antti Lehtonen, tänään asetelma maaliin sulle. Rynnäs on viime aikoina ottanut enemmän vastuuta taas tuossa. Toki kova maalivahti kaksikko Vehviläinen pelasi tuossa aivan törkeen hyvän pätkän. Sitten pikkusen otteet sen verran siinä, voisiko sanoa, että pikkusen lipsahti. Rynnäs on ottanut nyt taas tuota torjuntavastuuta, mutta mä veikkaan, että tuossa taas tulee pieniä kääntymisiä ja aika tasasta peluutusta Kärpiltä tuolla maalivahtiosastolla nähdään. Sen sijaan Ilveksellä jotenkin vähän myös tuo veskaosasto on semmoinen, että se siinä ihan semmoista selkeää jakoa, että Lehtonen, Helenius,
kumpi siitä, jommankumman pitäisi ottaa nyt selkeästi breikata, niin nimenomaan, ja tuoda tavallaan se mahdollisuus, koska niin kuin Ilves ei oikein missään vaiheessa ole sitä semmoista konetta saanut tällä kaudella käyntiin sen viime kauden hurmoksen jälkeen, sitä ei ole pystytty kuitenkaan kääntämään. Näin on. Ilves tarvitsee sitä yhtä kivijalkaa, johon luottaa täysin, mutta se on mielenkiintoista myös se, että todella kuten sanoit, niin rynnäs Vehviläinen, se on hauska sinänsä miettiä, että silloin kun toinen on pikkusen ruvennut nukkumaan, niin toinen on nostanut tasoa juuri sillä oikealla hetkellä. Että se ei ole näkynyt sarjasijoituksessa millään tavalla. Mutta se on nimenomaan se vahvuus siinä, että sulla on kaksi noin kovaa maalivahtia, tavallaan kaksi ykkösmaalivahtia siellä, jotka antaa sen kilpailun toisilleen. Ja siellä ei tavallaan ole yhteenkään niin kuin ilmaiseen peliin varaa tuossa tandemissa silloin. Sitten iso pottelu Lukko KK, ja nimenomaan tämä on iso ottelu KK:lle. KK taistelee siitä kymppipaikasta, kuten me vähän tuossa jo alkuun puhuttiinkin. Lukko on ollut vahva. KK on ollut viime otteluissa todella hyvä. KK on nimenomaan tällä hetkellä kuitenkin se joukkue, joka pystyy tuohon nyt heittämään sen ensimmäisen haasteen nimenomaan ässien suuntaan. Ja kuten sanottu, tämä viikko on KK:lle aika mielenkiintoinen, kun tästä lähdetään Raumalta liikkeelle. Sen jälkeen siellä on ottelu ässiä vastaan ja lauantaina Ilvestä vastaan. Eli siinä on tavallaan niin kuin nyt iso viikko KK:n kannalta ja sen kannalta, että onko ne tuossa pudotuspelikelkassa mukana. Toki Lukko, joka taas sitten on joukkue, joka ehdottomasti iskee sinne kuuden parhaan joukkoon kiilaa, on saanut tuota peliä toimimaan ja ainakin nytten ylivoimaan on löytynyt tehoja, vaikka se on prosentuaalisesti liigan heikoin joukkue ollut tässä tämän kauden aikana, niin lauantaina ässiä vastaan 100% ylivoima, 3 ylivoimamaalia ja nimenomaan Ramstedt, Van de Velde, Koivisto. Siinä alkaa vähän ketjua löytyä. Ja sitten siitä löytyy kuitenkin hyvää tukea, niin kyllä niin kuin Lukko on erittäin vahvoilla. Edelleenkin semmoinen joukko, joka sinne kuuden parhaan joukkoon tunkee itteensä. Kyllä. Ja yksi kehen, mietitään vielä tuosta KK-puolelta, niin yksi kehen tämä vahva kausi ja tämä huipennus tulee niin kuin kulminoitumaan Jake Newton. Pakki, joka on ollut aivan jäätävä tällä kaudella. Ehdottomasti yksi liigan parhaita puolustajia, Jake Newton, varmasti mielenkiinnolla. Ja isosti seurataan, kun meillä on viikon ottelu lauantaina Kouvolassa, niin Jake Newtonia nostetaan tuossa kamppailussa myöskin esiin. On myöskin niin kuin, se, että on kova puolustaja, mutta on aika mielenkiintoinen persoona myöskin. Hänestä on niin kuin paljon tässä kirjoitettu ja minkälainen värikäs persoona Newton on, niin tavallaan sitäkin on vähän hyvä avata. Eli on myöskin on muutakin kuin hyvä puolustaja. Kyllä, ja siis ihan vähän voi avata tässä vaiheessa, että kun Newtonin kanssa sovittiin vähän tuosta tarkemmasta haastattelusta, että päästään vähän kaverin kämpille katsomaan, että millainen meininki siellä on, niin hän otti siihen sitten ihan rennon asennon ja sanoi, että voiko olla, onko ihan ok, että jos on alastomana, niin Odotan lauantain inserttiä mielenkiinnolla. Toivottavasti kyllä. Myöskin haastattelija on sitä alasti. No joo, aivan, juuri näin, että ei mitään muuta kuin soittamaan ovikelloa siitä niin. Mynäsillä. Sukka jalassa. No mutta, se tää nähdään sitten lauantaina, että mikä on lopputulema tuossa. Vilautus vielä maalivahtiosastot sieltä, eli Ihan pikkusen olisin odottanut, että se olisi KK:lla ollut Perhonen maalissa. Joo, Perhonen on viime aikoina torjunut törkeen hyvin, mutta nyt taas sitten Järvenpäälle annetaan myöskin se mahdollisuus. Ja Lukko, Sebastian Ylönen, uran ensimmäinen liigastartti tulee sitten tänään. Nyt on tullut kaksi kertaa tällä kaudella Kaapo Kähkösen tilalle kesken ottelun. Ja nyt toista kertaa tällä kaudella Lukon maalilla aloittaa joku muu kuin Kähkönen. Eli tässä vaiheessa annetaan Kähköselle myöskin vähän lepoaikaa. On nimittäin vetänyt hurjilla minuuteilla ja pelannut aivan mielettömän kauden. Voisin sanoa, että toistaiseksi näissä papereissa tämän kauden paras maalivahti Kaapo Kähkönen. No tuota ei ole kyllä ollenkaan kiva. Siis yhdyn täysin edelliseen. Hyvä. Kiitos. Joo. Seuraava ottelu Pelicans Sport. Ja Pelicans koki ison menetyksen edellisessä ottelussa. Hannes Björninen loukkaantui. Niin siellä on tullut viime aikoina aika isoja menetyksiä. Nyt kun ihan mietitään, Pelicanssihan on kärsinyt tästä ihan samasta, mikä moni muukin joukkue, eli ne loukkaantumiset tällä kaudella on aika vahvoja, kun tässä samalla taustalle pyöräyttelet ton Björnisen loukkaantumisen.
Ja sisu, mitä Björninen tässä vielä osoittaa, näkee, että nyt on tuskaa. Jyppi pyörittää peliä edelleen. Ja kattokaa, mitä Björninen tekee tuolta, kun hän tajuaa, että se peli on käynnissä. Hän yrittää tulla tuohon keskustaan vielä blokkaamaan jotain laukausta ja estämään maalintekoa. Tämä on siis aivan käsittämätöntä sisua, mitä Björninen tekee. Toki Jyppi ja Suomela runnoo siitä vielä sitten maalin siipirikkoista pelikanssia vastaan, mutta Björninen konttaa siihen keskustaan ja yrittää kuitenkin edes jotenkin auttaa omaa joukkuettaan. Joo. Ja näette, mikä on tilanne. Edessä saattaa olla vähän pidempi huili. Se on ikävä asia, koska Björninen on kuitenkin tuossa Pelsun sentteriosastolla myöskin erittäin hyvä ollut tällä kaudella. Ja siihen on löytynyt ihan hyvät kombinaatiot ja sitten kun katsotaan vielä sitä Pelsujen oikeasti loukkaantuneiden listaa, niin hyökkääjistä Mankinen, Björninen, Elimäki, Jantunen, Heikkinen, Veke, puolustajista Manelius, Lasseen, Jürgens. Todella isoja nimiä ja isoja pelaajia joukkueella. Ja mielestäni Hannes Björninen on yksi semmoinen pelaaja, johon koko pelikanssin ja Nurmisen ja muun valmennuksen tämä koko niin kuin se sulautuu tähän näin yhteen pelaajaan, että Hannes Björninen on pelikanssi, semmoinen mitä siellä on Petu ja Nupe yrittänyt tehdä omasta joukkueesta. Joo, mielenkiintoinen statsi on myös se, että Sportti on voittanut pelikanssi 2 kertaa tällä kaudella, eli lahtelaisille ei tuossa vielä voittoja vaasalaisia vastaan ole. Sportti ei tule menemään pudotuspeleihin, sen mä voin luvata jo tältä kaudelta, että se juna on mennyt, mutta aina pelataan paikoista, kunniasta, kaikesta, pelaajat pelaa ensi kauden diileissä, niin nimenomaan. Ja Pelsuusta ihan mielenkiintoista on nostaa tähän iltaan oikeasti toi nuorisokolmikko Pelitoista. Severi Lahtinen, Roope Mäkitalo ja Valtteri Lipiäinen, jonka uran ensimmäinen liigaottelu tulee tänään, eli toi neloskenttä. Pelitoista suoraan, Mäkitalo, Lahtinen, Lipiäinen. Katsotaan, miten pojat siinä pärjää. Ihan kovia tehoja nimittäin Mestiksessä. Lahtinen 32 paunaa, Mäkitalo 27, Lipiäinen 26, niin siitä rosterista leveyttä otetaan sitten poikia peliin tuosta Heinolasta tuohon kehiin. Ja nyt on taas tavallaan uusille pelaajille niin, näytön onhan se aina niin kuin toisten epäonni ja se ikävä asia loukkaantumisissa on kuitenkin sitten taas positiivisesti käännettynä se, että nyt tämmöiset nuoret pelaajat sitten pääsee näyttämään. Se on juurikin näin. Juvonen vastaan Iilahti. Iilahti on tullut tuohon Sportin veskaosastolle ihan hyvin sisään ja Emil Söderlund tänään kakkosmaalivahti. Eli siellähän Mika Järvinen loukkaantui vaihtopenkillä edellisessä ottelussa, sai kiekon siellä ikävästi ja on sivussa. Sille ei voi mitään, raakaa on. Onko meille tullut jotain loistavia timanttisia kysymyksiä? Mä just tässä vähän kattelen tänne. Oho, tää rahana katoo. Ai jaa, TV:stä tuttu. No niin, kato, tää on tätä. Pitkä veto tosiaan näyttää täältä kautta vielä tuolta, jos me saadaan jossain vaiheessa vielä tuo Sien rosteri tuohon eteen. Sillä kerroin, vieras kerroin tänään 3.55 IFK on 1.80 vastaan. HPK Jukurit, katso taas, HPKlla vajaa kakkonen kotikerroin Jukureita vastaan. Se on ihan pelattava siinä mielessä, että HPK on viime ottelussa esiintynyt todella hyvin. Kyllä, se pitää täysin paikkansa. Kyllähän tässä mielenkiintoinen kierros on taas käsillä ja tuossa on niin paljon tasaisia juttuja tälläkin kaudella ollut, että mä oon luopunut tästä vedonlyönnistä jo aivan totaalisesti, että mä oon siirtynyt pitsin nypläykseen sen osalta. Että sä oot kehittynyt siinä sitten valtavia harppauksia. Mä oon siinä kehittynyt yhdeksi Suomen parhaimmista. Jani Alkio on yksi Suomen parhaista pitsin nypläjistä, uskokaa tai älkää. Ukkonen voi pettää. Adam Bahralla sellainen kysymys, ihan spekulaatio ja tulevaisuutta varten. Mitä mieltä pojat on siitä, että Santeri Lukka ja Oula Palve siirtyy Tepsiin ensi kaudeksi? Niin, tämähän nyt on aikaa, missä spekulaatiot käy kuumana ja tietenkään liigajoukkueet ei näitä siirtoja sitten tämän kauden aikana vielä tule mitenkään vahvistaa, mutta kyllä näistä niin sanotuista varmoista huhuista aina voi niin kuin päätellä, että suurin osa niistä on todennäköisiä siirtoja ja kyllähän niin kuin todella kovat on. Lukka, Palve, jos TPS-paitaa pukee, niin siinä on yksi erittäin kova kiekollinen puolustaja, nuori mies, joka on nostanut kausikaudelta profiiliaan, on aivan, niin kuin, aivan sitä niin kuin EHT-tason pakkiäijää jo niin kuin tässä vaiheessa. Ja Oula Palve on nyt tällä kaudella osoittanut, että se debyytti oli hyvä, siinä oli vähän loukkaantumisia. Tällä kaudella Palve on mennyt eteenpäin, äärettömän nopea, taitava pelaaja. Niin kyllähän jos TPS toista tollaisen kaksikon nappaa, niin onnea Turku. Siis todella hyvän kuulonen parivaljakko turkulaisille. Musta-valkoista paitaa päälle, niin paha jälkeä tulee olemaan vastustajalle siinä vaiheessa.
Mielenkiintoisia. Tuossa totta kai tässä niin kuin kauden käynnissä ollessa on mielenkiintoista aina spekuloida sitten jo vähän näillä tulevillakin asioilla, mutta tavallaan sitten isompi fokus niihin, kun tämä kausi on ohi ja joukkueet oikeasti sitten vahvistaa, että ketä siellä on hankinnoissa haaviin tarttunut, mutta kyllä ne on ihan mielenkiintoisia spekulointeja aina rakennella jo vähän sitä tulevaisuutta, että kenellä sitten näyttää jo ensi kauttakin ajatellen paketti minkälaiselta. Sitten jos me spekuloidaan niillä, että ketä tuossa, mitä joukkueita on jäämässä pois playereista, millaisia pelaajia siellä on, miettii vaikka, että tyhjennysmyyntöjä, niin nyt varmasti ehkä se suurin kala, mitä tuossa viivan alapuolella on, niin kyllä mä löytäisin sen, mikäli KK:n tahti ei jatku samanlaisena, niin KK:n Jake Newton, Mikael Keränen kaksikko, kovia nimi. Niin, kyllä tuossa on mielenkiintoista alkaa seurata sitä. Nythän on kuitenkin olympialaisten vuoksi toi liigan siirto takarajahan menee sinne niin kuin maaliskuun ensimmäiseen päivään. Eli siinä on koko helmikuu vielä aikaa sorvata ja kyllä varmasti liikehdintää tulee siinä vaiheessa sitten, kun alakerran joukkueet näkee, että okei, nyt voi vähän luopua pelaajista, heittää vaikka lainalle, jos siellä on vaikka pidempiä sopimuksia, niin varmaan nähdään niitäkin, että loppukauden lainoja jonnekin. Ne kärkijoukkueet, jotka tarvii vahvistusta, pystyy varmasti poimimaan sieltä ja just nämä nimet esimerkiksi KK:sta, jos se juna menee ohi, niin varmasti kiinnostaa muita joukkueita. Se on juurikin näin. Valitettavasti Ässien kokoonpano emme saaneet tänään laitettua tuohon ruutuun, mutta yksi juttu, mikä tähän loppuu vielä, niin 27. tammikuuta, pari viikon päästä suunnilleen, niin Hämeenlinnan... Vajaan pari viikkoa, sä lasket minuutteja ja tunteja uuteen reissuun. Peli kanssa kohtaa Tallinnassa HPK:n Facebookin tai Ruutu-urheilun Facebook-sivuilla. Siellä on kilpailu käynnissä. Perustelkaa, miksi sinä ja kaverisi olette oikeutettuja tuohon matsiin pääsemään ilmaiseksi laivalla Lahden yli ja sitten sinne niin hotellimajoitukset ja kaksi lippua. Ja totta kai siellä kotiinkin pääsee. Mutta perustelkaa te, että minkä takia juuri sinä ja kaverisi pitäisi sinne matkaan päästää, niin katsotaan ehkä arpaonni osuu teihin. Erittäin hyvä täky siitä ja muuta kuin Fasen kautta Skabaan osallistumaan ja kenties kohtaamme sitten 27. päivä lauantaina Tallinnassa. Ainakin laivalla kohta. Karaokessa. Janta löytää sieltä. Oikein paljon kiitoksia seurasta. Kuuden ottelun kierros tänään starttaa 18.15. Jos ette ole hallilla, niin pysykää ainakin ruudun äärellä. Kiitos seurasta. Moi moi. Moi.